Liisa! Liisa! Kato pappaan päin, kato. Liisa! Liisa! Kato! Tarja tuossa touhuu kuppien kanssa. Ja Mikko! Mikko, tule nyt tänne näin, katsotaan oikein kuinka sun jalka jaksaa. Mitä sä pelasit siellä? The golf. And you know how your ball's supposed to sink when it lands in the water? The ball is floating on the water, my guy's standing on the water gonna take a shot. Yeah? Yeah? Ketäs tuolla on? Olli. Hai Tuomas. Kato pappaan päin, mä otan susta valokuvan nyt. Vilkuta. Kuka siellä on toinen siinä rannassa? Susanna. Hai Susu. Jaha, elokuun viimeinen päivä. Katoppa tänne pappaan päin, kato. Hymyile vähän se. Eiskö silmää, hei. Nyt se karkas. Hai Laura. Hai. Juha siellä kävelee Liisan kanssa. Olli vetää siellä niinku kilpailija kajakilla. Vasen, oikea. Uusi maailman ennätys syntyy aivan juuri. Siinä Tuomas odottaa vuoroansa. Missäs Tuomas on tuossa? No, hai Tuomas! Mitä sä syöt? Sä syöt sun lifejacketin. Älä syö sitä. Näytä sun hampaat, sun näkyt hampaat. Ai kun on komia. Hei! Kuka Tiina on? Niinku täällä se on ollut ympäri. Huomat? Ei saa tehdä tuommoista. Niinku eilenkin, niin mä olin teepaita. Menee rikki. Onko siellä? Kuka tämä tykkää tästä? Onko se Laura Hakkarainen? Siellä Siellä lähellä. Siellä lähellä. Kyllä. Ja neiti Saara Hakkarainen nyt siellä kamerassa. Hymyilee täysillä hankala taakse. Ja hän Juha hymyilee kanssa. Hienosti. Mä oon ottanut ennenkin tästä asennosta susta kuvat. Kerro vitsi tälle kameralle. Tuu Terry. Okei. Ja komeeta arratua korttia. Tänään on marraskuun 23. päivä 1991. Olemme tulleet Järvisen kotileipomoon oppiaksemme tekemään joulupippareita. Joulun on enää aikaa 1 kuukausi ja tässä ovat nämä leipurit. Siellä takana häärii Formanit, leipurien johtajat. Tässä on Tarja. Hakkarainen oma sukua Järvinen tuolla lailla ja siellä takana on sitten pääemäntä Helena Järvinen. Ja katsotaanpas mitä nämä pienet leipurit tekevät. Siinä on Susanna. Hän juuri tasottelee taikinaa nätisti. Ja siellä takana häärii pikkunen Laala-tyttö. Hyvin taidokkaasti hän siinä leikkaa veitsellä piparkakkutaikinaa. Ja tässä oikealla puolella on sitten Saara. Hänellä on kaulin kädessä ja hän ohentelee nätisti tuota taikinaa. Ja tällä tavalla tehdään piparkakkuja. Hetken päästä sitten opimme, kuinka tehdään piparkakkutaloja. Mietitkö kuinka korkea lämpöaste pitää olla uunissa, kun piparkakkutalo tehdään? Liisa, katso tänne. Ai, kuka siellä on? Liisukka, liisukka.